kun mä tekin kohdalla, niin kenenkään rannat ei kestä sitä, että 20 kertaa päivää. Vuonna 1995 ruvetaan käyttää pelkästään ihmistä, että kuulet sä niitä maailmaa. Se on niin koeajalla kennelliitossa ja hyväksytään virallisesti. Muutoksien kanssa sitten ensi vuoden alusta. Se on ihminen. Jos lavastetaan sinne, kilistetään. Vai rappuskivetä lasettiin? Kipata. Tai kolmeksi. Hippis. Nyt ottaa vähän eteen. Ota uudestaan, nyt tulee molemmat. Hippis. No niin.